kaikki, ketä mut tuntee, niin ne tietää, että mä oon semmoinen jäätelöstä nauttiva ihminen, jonka takia mä ajattelin tällaiset välipalajäätelöt kertoa nyt, mitä voitaisiin siis omia jäätelöpuikkoja, mitkä sopii ihan hyvin välipalaksi, kun on tällaisia. No, ei nyt ruokaisa ei ole oikea sana, mutta kuitenkin tällaisia täyttäviä, kun siinä on tuota jukurttia ja granolaa. Tässä on vähän jännempiä aineksia ja tarvitaan muutama erikoisjuttu, mutta eiköhän niitäkin saa kotoa löydettyä. Mutta tähän ovat siis ainekset. Yksi ja puoli desiä mansikoita, saman verran vadelmia, kolme desiä noita mustikoita, yhdeksän desiä tarvittaisi maustamatonta kreikkalaista jogurttia. niitä myydään myös litran tölkeissä, niin siihen menee melkein koko purkkio, puoli desiä maitoa, yksi desi hunajaa, yksi desi glukoosisiirappia, ja kaksi desinoita kraanoloita. Eli noilla kun saisit löydettyä, niin pystyisit tekemään itse noita jäätelöpuikkoja. Ohje itsessään olisi selleen semisimppeli ainakin mun mielestä. Kattila pitäisi laittaa ne mansikat ja vadelmat. Nekia kiehuisi miedolla lämmöllä noin 10 minuuttia. Se on semmoinen paksuuntunut siinä kohtaa, niin se riittää. Ja sitä tarvii siis kotella vähän sen. Ja eri kattilassa pitäisi olla mustikat ja nekin on siellä noin 10 minuuttia. Sitten pitäisi antaa jäähtyä näiden kummankin marjaseosten. Sitten erillisessä se sinä aikana jukurttia, maitoa, hunaja ja siirappia sekaisin. Ja nyt tarvitsen jäätelön muotiin. Sinne sun pitäisi lusikoida pohjalle eka vähän sitä jukurttia, sit granolaa, sit taas marjaseoksia ja sit ihan loppu täytetään jukurtilla. Tätä toistaa niin monta kertaa, kun sulla on niitä jätskimuotteja. Ja sitten jäätelötikut pakkaseen noin neljäksi tunniksi. Ja sitä irrottamista helpottaa, jos tota, lämmintä, lämmintä vettä juoksuttaa tuolta hanasta, niin ne irtoaa kivemmin sieltä muotista. Ja näin helposti on tehty tämmöinen hyvin ainakin kesällä varmasti uppoava välipala,